Me Laukassa haluttiin viedä kenttähoito täysin uudelle tasolle. Lähdettiin vuosi sitten pienellä kokeilulla liikenteeseen 4 Cressin robotilla ja palaute oli todella hyvää, äärettömän hyvää läpi kesän pelaajilta, asiakkailta, henkilökunnalta ja totta kai myös numeraalisesti näytti varsin kivalta toi tehty investointi ja tehtiin myös sitten strategian mukaisia rohkeita ratkaisuja. Talven aikana tehtiin päätökset, että investoidaan koko kentän robotiikkaan, eli ollaan 36 vuotta vanha kenttä, eli meillä ei sähköinfraa tällä kentällä ole laisinkaan ja se luotiin tuossa kevään aikana kokonaan uudestaan ja äärettömän tyytyväisiä yhteistyötä Cressin kanssa päädyttiin tekemään koko investointi heidän kanssaan ja kiitos Juuson ammattitaidon, kiitos Cressin kanssa ja totta kai omalle väelle iso kiitos panostuksesta. Kyllä se työtunteja on vaatinut, että nuo robotit tänne on saatu, mutta erittäin tyytyväisiä ja tällä päivämäärällä koneet kaikki ovat ajossa ja nyt sitten ruvetaan nauttimaan sen hedelmistä. Mä oon Juuso Räjäsvuo Positec Groupilta ja edustan Cress-tuotemerkin tuotteita Suomessa. Cress on Positecin toinen robottileikkurimerkki ja Positec on maailman toiseksi suurin robottileikkurivalmistaja ja tää on tää meidän ammattisarja. Ja nyt Laukaalla sitten ollaan tehty meille toistaiseksi Pohjoismaiden isoin yksittäinen hanke ja ollaan viemässä sitä nyt kalkkiviiva yli kohta, niin ihan mielenkiintoinen projekti. Kyllä tää on ollut tosi mukava, toki haastava tietyllä tavalla, että näin iso projekti tähän heti alkuun, mutta on ollut mukava. Täällä on hyvä porukka, jonka kanssa tää on saanut tehdä ja rauhassa ollaan saatu suunnitelta ja oli tosi kiva, että oli niin hyviä kokemuksia viime kaudelta, niin sitten tuli niinku asiakkaan suunnasta jo aika isolla skaalalla toivetta, että nyt lähdetään tekemään niinku ihan tosissaan, niin se oli oikein miellyttävä keissi. Investointihan tukee meidän laatukriteereitä aika mainiosti. Saadaan ensinnäkin vastuullisuuskysymys, koneet siirtyy polttomoottoreista täyssähköistykseen, saadaan pidettyä kentän laatutaso äärettömän hyvänä läpi viikon, läpi vuorokauden, ei tule erillisiä kasvupiikkejä, on sitten maanantai-pelaaja tai sunnuntai-iltapelaaja, niin kentän laatu on tip-top läpi vuoden, läpi kesän. Kyllähän me totta kai laskettiin tarkkaan, mitä investointi vaatii ja mitä sillä saavutetaan ja ei tarvittu kovinkaan vaikeita exceleitä tehdä, että investointi tulee kannattavaksi. Muuttaa meidän konekantaa, muuttaa meidän tuntien käyttömäärää, tehostaa toimintaa. Totta kai meillä on tuolla kentällä kastelulaitteiden uusimista, meillä on viheriöihin panostusta, tiiauspaikkaremontteja, reuna-alueiden siistimiseen, mitä tahansa, niin saadaan ne koneen päälle istutut tunnit nyt, ei voi sanoa oikeasti hyötykäyttöön, mutta kohdennettua oikein. Kyllä tämä meille niin tässä mittakaavassa on sillä pilottihanke, että 30 leikkuria tuolla vähän reilukin on niin sanotusti leikkureita asennettu ja niistä pari on varakoneita, että on oikeasti suunniteltu tämä hanke niin, että pystytään leikkaamaan kaikki nämä nykyiset alueet ja sitten pystytään vielä vähän laajentamaankin tarvittaessa ja ollaan aidosti mietitty, että miten se saadaan se rytmi tehtyä siellä niin, että siellä on muutama varakone, näihinkin voi tulla vikoja, että se ei ole semmoinen koko ajan äärirajoille venytetty ja toivotaan ratkaisu, vaan aidosti pyritty tekemään hyvä ja toimiva ratkaisu tuleviksi vuosiksi. No leikkaaminen on vähentynyt tietenkin perinteisillä koneilla tosi paljon, että sit jää aikaa kaikkeen muuhun viimeistelyyn ja just projekteja, jotain lyöntipaikkaremonttia ja sun muuta, niin on ollut helpompi toteuttaa. Sitten kentän kunto ei tavallaan kärsi siitä, vaikka me tehdään jotain muutakin muutama päivä. Kun koneet, robotti leikkaa suurimman osan väylistä ja raffeista, niin ei näy sitten niin paljon. No ollaan saatu positiivista palautetta, että raffihan on se, mikä täällä kasvaa tosi paljon ja sitä ei ehdi leikkaamaan kuin tietyn aikaa viikossa. Että täällä on viikonloppuina korostuu esimerkiksi, että on sitten tasalaatusta, että se on koko ajan leikattu ja samassa mitassa. Niin totta kai se nyt tietenkin on positiivista ja väylillä sama homma, niin ei se pääse venähtään se heinän mitta viikonlopun takiakaan. Niin. Aihe on kyllä puhuttanut toimialalla jo useamman vuoden ja edelleenkin nojaan tähän meidän strategiaan rohkeisiin valintoihin, että kyllä mä kehotan toimareita ja kenttämestareita olemaan rohkeasti yhteydessä ja tekemään tämän päätöksen. Kyllä saatu lopputulos jo nyt näkyy siellä, se näkyy vähän euromäärällisesti viivan alla, mutta myöskin siinä laadussa. Et siitä ei halua tinkiä ja tulevaisuuden näkymät sille, laitteet ihan varmasti alalla kehittyy, niin halutaan olla siinä mukana ja olla myös yhdessä Cressin kanssa viemässä asiaa isosti eteenpäin ja ei muuta kuin rohkeita valintoja ja nauttikaahan lyhyistä nurtsista. Kyllähän Laukaa tulee esiin
melkein kaikissa jutuissa sitten, kun jutellaan kenttien toimareiden ja kenttämestareiden kanssa, niin kyllä se aina vähintäänkin jossain lauseessa tulee, että kyllä se on semmoinen hanke, mikä kiinnostaa ihmisiä, miten se on mennyt, missä vaiheessa ollaan asennuksissa ja mitä siellä on tullut mahdollisuuksia kompastuskiviä ja mitä onnistumisia, niin on ollut kyllä kaikkien huulilla ja kyllä se meillä tuolla ihan Pohjoismaissa ja maailmanlaajuisestikin Pohjoismaat on ylipäätään edelläkävijä ja Cressi on Suomessa ollut tosi menestynyt merkki nyt, niin ihan esimerkkikeissi moneen paikkaan. On muiden golfkenttien hallituksia ja muitakin tahoja käynyt katsomassa ja kyselemässä ja sitä mä aina sanonkin, että se on parempi tulla tänne ja kysyä, kun välttämättä kysyy multa, niin sen saa vielä rehellisemmän mielipiteen sitten täällä. Kentänhoitajilla on oma mielipide, pelaajilla on oma mielipide ja toimiston väellä on oma mielipide ja sitten on monta syytä näihin investointeihin, niin sitä kautta sit varmasti saa niinku kerättyä sitä tietopankkia itselle. Että jos mulle soittaa, niin mulla on yksi näkökulma ja sitten porukalla voi olla toinen näkökulma täällä. Pelaajille sanoisin sen verran, että koneet on siellä teitä varten. Me saadaan pidettyä ne pelipinnat teille parhaassa mahdollisessa kunnossa. Että pelaajille tuo investointi kuitenkin on käytännössä tehty. Että pelimukavuus ja itse asiassa vaikuttaa myöskin pelinopeuksiin. Saadaan raffin pitta pidettyä kondiksessa ja ei tule isompia näitä kasvupiikkejä. Niin vaikuttaa myös pallon löytymiseen sitä kautta pelinopeuteen ja yleiseen hyvinvointiin tuolla golfkentällä. Ilman muuta yhteyttä meikäläiseen tai meidän jälleenmyyjiin. Meillä on Suomessa muutamia jälleenmyyjiä, jotka myy Crest-tuotteita ylipäätään robotiikkaa. Niin kuin houkuttelen kenttiä kokeilemaan, oli se Cressi tai kilpailijan tuotemerkki, niin pääsee kokeilun kautta sitten tekemään sitä omaa mielipidettä ja muodostamaan sitä kuvaa siitä tarpeesta ja ratkaisusta. Että se on lähes kaikkiin mun mielestä yllättänyt positiivisesti, että sähköpisteiden määrä on suht vähäinen ja minkälaisen tasaisen laadun robotit pystyy tuottamaan. Niin se on ilman muuta tulevaisuus ja siihen kannattaa niin kuin lähteä heti kokeilemaan mun mielestä. Että investoinnit on huomattavasti pienempiä kuin perinteisillä koneilla, joten niin kuin kaikilla kentillä pitäisi olla mahdollisuus lähteä kokeilemaan. Tai pyytää meiltä demoja, niin ilman muuta pyritään järjestämään, että tullaan näyttämään, mistä on kyse. Vieraspelaajille tervetuloa tsekkaamaan meidän postikorttimaisia maisemia ja robottien viimeisteltyä jälkeen. Nähdään Laukaassa!